Episodi numero 9. Niin monta jo. Kyllä. Kelaa, että taakkaa on vielä loputon, että niinku 9 ei riitä yhtään mihinkään. 9 omasta alkuun. Maaginen 9. Kyllä. Hyvä jätkät. Kyllä. Ja minä olen vieläkin Tuomas Kauhanen. Hän on nuorehko H. Olenko välttämättä? Oletko sinäkään välttämättä Tuomas Kauhanen? Ketä me oikeasti olemme? Voimmeko vaihtaa? Wow, okei. Okay. Tuomas Kauhanen, nuorehko H. Yeah. Shit is fucking change. Siis mä saan nimitoida sun baarikävelyä kyllä tosi hyvin, että tää vois mennä läpi. Riitääkö swagger? Helposti. Helposti. Okay. Sitten meillä on täällä, kuten tapana, meillä on kuvaamassa, meillä on Jesse. Pahoitaistelijat. Jesse, vitu paha kamerasonni, mennään. Jeps. Sitten meillä on faktoja tarkistamassa nuori saunamies. Sauna mei. Real saunamies, varokaa feikkejä. Jääpä trollasta hyvin. Onks? Joo. Ja siis, mutta mä en ymmärrä saunamies tähän välikonettina. Mitä jäbä nimi voi olla saunamies, kun sillä ei ole saunaa? Mä olin pettynyt, kun kävin. Tämä on väliaikaista. Okei. Niin tämä on niinku identiteetin hakeminen ja vähän niinku radical tällä hetkellä. Olisi kiva, että olisi sauna. Silleen. Sitten meillä on Edu stillikameran takana. Tällä kertaa raja kunnolla. Niin kuin aina toki muutenkin. Kyllä. Takana on äsken jotain räppitietoa, että fleimannut Amir, vittu huhhuh. Ja meillä on Lost Easy. Joo, Sonni, what up? Kyllä, ja sitten meillä on Joona tuolla toisessa kamerassa. Joona, ja hyvä. vieraana meillä on... Vittu kun mulla on drumroll-efekti. Sulla ei ole vieläkään. No ei se mitään. Tervetuloa pitkän idean paha räppisonni Brady. Kiitoksia. Nimellä. Kiitoksia. Mukavaa, että pääsit mestoon. Tämä on hienoa. Mä oon venannut tätä 9 jaksoa. Anteeksi 8 jaksoa nyt viimein. Futuristi. Suostuitte ottaa, mutta kaiken P-jolan jälkeen mä oon maksanut jätkille tosi paljon tästä, että mä pääsin tähän. Muun muassa toi lampipaketti. Joo, niin kuin sanottua, niin se ei ole mitään halpaa. Ei mitä tahansa. Ei mitään, se on pehmosta. Sun huokosillesi. Vain parasta. Joo, mutta kuten sanottu, tosi hienoa olla täällä. Nämä on ollut mahtavia nämä teidän castit, niin toivottavasti ei flopata tänään. Ei, ja jos me flopataankin, me flopataan tyyliin, tiedätkö? Just näin. Näin Sonni tekee. Just näin. Mutta silloinhan se ei ole floppaaminen itse asiassa. No niin. No mutta, Brady, mitä kuuluu? Hyvä. Ollut huikea viime viikko takana ja ei mitään jännittänyt Lakersin ja Lahti Basketballin otteita ihan Simona ja faija sinkku pihalla, sit on ollut kiva kanssa seurata ja lukee hirvittävää määrää palautetta. Outo juttu, että heittää tommosen viime sinkkuihin nähden erilaisen kappaleen, niin sitten yhtäkkiä tulee 10-kertaisesti palautetta. Se oli joku täysin niin kuin kuuntelijasegmentti, mitä ei näköjään ole pitkään aikaa viihdytetty. Että. Niin räpin kuuntelijat. Niin. Tässä me ollaan. Ilmeisesti, just näin. Mutta joo, että on ollut hauska seurailla, miten tommonen niin kuin aivan täysin edellisiin sinkkuihin erilainen kappale käyttäytyy. Mut puhutaan sit sampleista hetki. Äijä samplasi skuuteriin siinä, eikö niin? Joo. Fajaa! Ja vitu liikaa. Joo, se on ollut, siis muksusta asti, niin mä oon aina naurannut, mä oon puujalkamiehiä, niin mä oon aina niin kuin leikillisesti kuullut sen huutavan faija. Että joskus jonain päivänä me vielä tuohon kosketaan ja sitten me koskettiin ja oli kuitenkin sen verran tunnistettava kiljaisu, että päätettiin, että mennään nyt ihan by the book ja kliarataan se ja oh shit, ai oikeesti? Joo, se on ihan legitti sample, että Saksan Saksan pojat sitten onneksi ymmärsi. Se oli aikamoinen prosessi, ne pyysi, niin. Jos mä tulkkasin kaikki, mä käänsin niin kuin sanat englanniksi, että mistä mä räppään, niin kuin kiinnosti, että mihin tätä käytetään, että minkälainen aihemaailma tässä on, niin mä käänsin niin kuin lyrsit enkuksi, joo. Ja niin kuin joo, kyllä. Ne halusi kaikkea tollaista dokumenttia ja ei nyt muista prossia, mutta ottihan ne kakusta siivun, mutta antoi luvan, mitä rahaa ei tarvinnut siirtää, että kredittejä, joo. Että yhdestä sanasta aika paljon, mutta että on noita kalliimpiakin sampleja nähty kyllä ihan. Tuomaskin on nähnyt ja minä olen nähnyt. Mutta on kiva, ettei tarvinnut ainakaan yhtään jännittää, että joku vetää herneet nokkaan ja tämä on varkaus. Niin. Ei ole, siellä on kyllä kaikki luvat kunnossa. Niin sillä ei maksa milli. Käytit minun sanaa faija niin. Luvatta, sit se on aika lyijinen. Kyllä, joo ja siis mietittiin me jossain vaiheessa vitsi, että jos ei helly, niin joudutaan me huutaa se itse ja kuka sen sitten huutaa ja kuka vetää mahdollisimman lähelle ja mietittiin hevilaulajia ja kaikkia. Niin, en tiedä, olisiko joku sitten korkealta ja kovaa laulava metallimies sitten onnistunut siinä sitten hyvin. Mutta onneksi ei tarvinnut laulattaa ketään, että autenttinen.
Jep. Se on hauska. Oli kiva vähän päästellä. Tosi aito pääsample. Joo, tosi hip-hop. Skene uskottavuus 500 000. Se oli just näin. Mutta tykkään samplesta itse myös kovasti. Maistin pien trollia ja meiningissä. Mitä Tuomas tinkas samplesta ja ylipäätään? Siis vanhana Scooter-fanina. En siis oikeasti ole Scooter-fani kyllä. Nyt jo vähän epäilinkin. Tunnusta vaan, se on ok, veli. Taakkaa silti lopulta, ei se ole mikään ongelma. Ei, kun mulla on oikeasti ollut sellainen juttu, että siis mä olen aikaisemmissakin lähetyksissä todennut, että meillä ei ollut Muksun MTV, vaan meillä oli Viva. Joten niin kuin, saksalainen musiikki on ollut hyvin tuttua mun nuoruudesta. Ja vittu, kun vain musiikki. Vittu, mä vihasin Scooteria. Siis. Myös jalkapallo viittaa siis, tietenkin. Niin, totta. Koska siis veljeni piti Scooterista. Simo. Kyllä. No se ei nyt yhtään avaa tätä monimutkaista palloa, mikä on Simo. Vielä niin kuin Scooter-fani. Scooter-fani. Joo. Räppivelho ja Scooter-fani. Ymmärrän nyt tämän tietyn mystiikan miehen ympärille. Mutta joo, meitsi ei myöskään siis ollut. Että on sampleja ja name-droppauksia ja teemoja, mitkä on hatunnostoja ja tribuutteja omille idoleille, niin täytyy kyllä rehellisesti myöntää, että tämä ei ollut niitä. Tämä ei ollut yksi. Tämä oli niinku... Mä ymmärtelen, jotenkin mä olen Kyllä. Mutta se on ollut mun korvissa faija aina ja nyt se on sementoitu sitten suomi-räppihistoriaan. Joo. Ja itse pidin siitä, että kun aina olet osannut häpätä. Kiitos. Jos et ole ollut vielä tietoinen, niin kyllä, aina olet osannut räpätä. Niin musta oli kivaa kuulla pitkästä aikaa sinkkunahan tolleen rehtiä sylkemistä. Vähän rähinää sanan varsinaisessa merkityksessä. Kyllä. Joo, se on jännä juttu. Voidaan spekuloida noita nyanssiasioita tässä podcastin jatkuessa. Tottahan toki. Mutta joo, että se on jännä homma, että miten kattelee vaikka, että minkälainen musa menee vaikka kovaa tuolla listoilla ja radioissa ja muuta. Ja sitten tulee tollainen overwhelming palaute siitä, että tätä ollaan odotettu, kun yhtään oli äkäisempää. Niin silleen, että se on joku ihan muu jengi, joka nostaa ne biisit sit sinne, jos on tolleen jengi ihan huonona, että kun ei tule tiukkaa räppäämistä, niin sitten heitetään tommonen, niin sit ei kuitenkaan riitä nostaa tot biisiä, että tuo oli ihan hyppy tuntemattomaa heittää tollainen sinkuksi. Ja oli myös kiva ja paineeton fiilis silleen, että mä en odottanut tuolta kappaleelta yhtään mitään. Sitten se debytoi niin korkealle 50, niin me oltiin ihan, että hei, eikö se mennyt aika hyvin? Räppikertsi, all rap, yhtäkkiä pois lukien kiinnostaa. sample, niin pitkästä aikaa oli. Mutta kyllä se tuli sitten ryminällä alas, mutta mä veikkaan, että kotirouvat ja teinitytöt ei sitten enää kauhean monta kertaa luupannut sitä, että muutama tuhat aitopäätä jaksaa paukuttaa sitä ja mikä tärkeintä oikeastaan mulle siinä, niin että uskalsi heittää tuollaisen sinkun pitkästä aikaa, se oli mulle tärkeä juttu ja toinen on sitten se, että tulee olemaan keikoille järkälemäisen kova. Että tulee niinku paljon lisää rytinää. Live-bängää huoleen. Kyllä se on joo, nimenomaan. Ja sitten kun pitää kumminkin olla, mun mielestä muusikkona, kun laittaa, että ei kaikkia sinkkuja pidä laittaa ulos niin, että mietitään vaan sitä mahdollista niin kuin... Joo, ei tätä Excelillä tehdä tätä hommaa. Ikävä kyllä. Jotkut tekee. Vihaa itseään juuri näperisin Excelia tänään töissä. Like a sonni, hei. Joo, sä et vissiin onneksi tee räppiä työksessä, että jos Exceliä käytät, niin. Mutta joo, mitään ei voi ennustaa, mitään ei voi laskelmoida oikeasti, että kyllä se on mystiikkaa, mutta tosi hyvä fiilis siitä faijasta. Mitä muuta isänpäivä, kun sanoit hyvä fiilis faijasta? Joo, faija itse asiassa se on ihan oikeastakin faijasta tosi hyvä fiilis, että on kiva olla tämän ikäinen, mitä on, ja huomata, että isä on aina kuitenkin edelleenkin pojalle olemassa, jos isää tarvii. Ja ihan se elämä kääntyy silleen, että aina katsoo isää ylöspäin ja isä auttaa, ja nyt rupeaa olemaan silleen, että isä on jo eläkeäjiä ja muuta, että onkin sitten, että faija tarvii välillä niin kuin poitsun apua ja muuta. Että isän kanssa ollaan varmaan läheisempiä nyt, mitä koskaan. Että ihan tosi jees. Nice. Mä näin, kun Jäbä oli jakanut Facebookissa kuvan sun faijasta LeBronin kanssa. Joo, kyllä. Faija hengaa siis ihan vakkari. Sen takia mä oon niin Lakers-päissä, niin isä on LeBronin hommi. Joo, se on hieno tarina, mutta facts tänä syksynä oli paiskanneet kättä. Että
Haluatteko kuulla tämän tarinan? Kai nyt. Joo, siis isä on yleisurheilun manageri ja hänellä on maailman yleisurheilutähti ja iso tallillinen edustettavana ja sitten kiistanalainen Etelä-Afrikan 800-sen täysin ylivoimainen naisten hallitsija Caster Semenya on Fajan urheilija ja Caster oli sitten ollut kisoissa Berliinissä, isä siellä sen kanssa ja LeBron oli ollut tällaisella jollain charity maailmankiertueella Niken piikkiin, käy vähäosaisia koripallojunnuja moikkaamassa ja vie varusteita ja muuta. Ne oli Berliinin pysäkki sitten ja se oli ollut tämä stadioni, missä oli maailmankuulu mustat nyrkit ilmaan Jesse Owensin homma ja LeBron oli halunnut käydä stadionilla. Ei tiennyt silloin vielä, että oli kisat ja halusi olla äärimmäisen diskreetisti sitten, että ei mediaa, ei mitään kuulutusta, että LeBron James in the house ja todella matalalla profiililla katsoa kisoja ja oli sitten kisajärjestäjille kuitenkin sen verran ilmoitellut, että oli kourallinen urheilijoita, jotka se oli halunnut nähdä face to face ja Caster oli yksi niistä. Ja sitten oli meet and greet järjestynyt sitten LeBron fanipoikana sitten mennyt Etelä-Afrikan tyttöä sitten tapaamaan ja isä siinä sitten tietysti organisoimassa ja päivää ja oli kuulemma ollut iso koura ja kohtelias herrasmies. Oli ollut tosi hieno kohtaaminen kunkun kanssa. Aika nättiä. Kyllä. Aika rare, jos miettii. Joo, mutsi just chillas tuossa MJ:n kanssa. Ei kyllä ihan tapahtunut, vaikka erittäin hieno äiti onkin, mutta niinku. Mutta joo, ei sitä, se on hienoa toi sporttimaailma kuitenkin sitten, että LeBronillakin on omat dikkailtavansa ja hienot storit tuntuu kiinnostavaa miestä kyllä, että se on huikea urheilija. Niin just Sale, koska kyllähän niin kuin, jos miettii huippu-urheilijat, että ne arvostaa toisiaan. Jep. Ei se, vaikka se ole sama laji, että se voi olla yllättävää. Joo, tietää kuitenkin se tehdyn työn määrä ja mitä vaatii ja se on kyllä. Mutta mahtavaa, että vähän tietysti olin Fajalle kateellinen, että ei varmaan osannut ehkä tilanteesta ottaa samalla kaikkea irti, mitä meitsi olisi niin kuin siinä. Ei ollut ottanut nimmaria eikä yhtäriä. Niin silleen, god damn bro. Tai dad itse asiassa. Niin, kyllä. Ei, mutta on sama, jos Faija olisi silleen, että joo, näin tossa tommosen Nasir Jonesin. Niin. Ensinnäkään Faija ei puhu tuolla murteella. Mä kuitenkin nonchalantetaan. Faija puhuu sujuvaa Faijaa. Joo, tietysti. Että Nasir Jonesin vaikka paisko sen femmo. Mä oon silleen, dad, se on vittu vuohi. Se on naas, tietsä. Vuohi. Niin, no Tupakin Faija on, kanssa. kuinka niin? Hänhän on ihminen eikä eläin. Mikä vuohi, mikä tämä on? Onko hän mitä niitä eri, kilipukki, whatever, mä en muista näitä. No niin, Laukalle. Hei, meillä on, haluatko laukkaa meidän aiheeseen nuorehko H, kun olet tänään? Niin kuin mä oon tänään nuorehko, eli mun pitäisi tulla myöhässä ja olla välittämättä aiheesta. Ai niin kuin jäbä tänään, boy, ja unohtaa, ja olla myös välittämättä kokonaan meidän podcastin pituudesta. Se on mun työ, ehdottomasti. Se on sun työ. Sitten tai tänään mun työ. Edu G:n työ on pitää se lappu, jos lukee vittu poikki. Seuraa mistä se nousee. No niin, tänään meillä on aiheena siis, puhutaan vähän Bradin urasta, puhutaan vähän Lahti-räpistä. Sitten tänään kuvaamme maanantaina poikkeuksellisesti, niin tänään on miesten päivä. Puhutaan vähän miesten päivästä. Maanantai. Repasta. Joo. M-kirjainta oli sanomassa. Äsken kun puhuit tuosta Nasir Jonesista. Niin hänkin on mies. Hänkin on mies, jännä kyllä. Muuta. Ja vuohi. Half man, half goat. Niin, totta. Anyway. Niin, eli Nasirin uudesta lyhyt elokuva musiikkivideo jutusta puhutaan vähän siitä. Yes. Uudesta klassikkoteoksesta. Kyllä. Sitten puhutaan vähän tuosta Idolsin Leo-räppäristä. Leo-räppäri. Vittu mä kuulostin just sedältä. Mies. Vuohimies ja Leo-räppäri. Amir, tuottaa toi paikka, toi on liikaa. Joo. Onko hän tuleva vuohi? Uusi vuohi. Leo, rap-artisti Leo. Nuori vuohi. Kyllä, Idolsin Leosta puhutaan, onko hän tuleva vuohi, onko hänellä vuohipotentiaalia. Mä sanonko heti jo kättelyssä, Suomen 15 vuoden päästä vuohipotentiaalia, siinä voi jopa olla. Vielä pieni kilipukki. Lampi, se on se jäbä. Sori bre, sä oot hyvä räppäri, mutta nyt sä oot lampi. No mutta tavallaan embracea se. Joo. Lampista voi kasvaa tämmöinen Simba-efekti. Niin. Yhtäkkiä eläimet vai.
Katso, Leo. Valtakunta. Niin Leokin vielä. Ai, Leo the Lion. Kyllä. Bars, no niin. Bars. Hyvä save. No niin Tuomas, anteeksi, rönsyille. Ei se mitään, hei tää rönsyilee aina. Se on meidän lifestyle. Niin. Me yritetään oikeasti, me kirjoitetaan näitä aiheita tänne ja joskus me ei saada käsiteltyä kuin 1 tai 2. Siis tää on vittu läppä, koska oikeasti jengi ei ehkä usko, mutta niinku, varsinkaan jäbät, mutta me legit oikeasti mietitään silleen, mikä on leija, mitä me halutaan puhua, tiiätsä. Just silleen mielenkiintoisia aiheita. Me puhutaan ehkä 0/5. Ja that's cool. Koska Laukalle mennään, Vermon ravirata. Ja aika loppu, joo, totta. Jep. No mutta hei, se on hyvä, että meillä on tavoitteet. Oli siellä yksi vielä. Niin, meillä on myös täällä, se on täällä bonus jokeriaiheena tänään, suomalaisten heikko kansallisidentiteetti. Hashtag, mitä ne ajattelee meistä, hashtag mennäänkö me torille vai eikö eikä ne näe meitä. Niin, hashtag Suomi mainittu. No, itse aloitetaanko siitä? Aloitetaanko jokeriaiheesta? Aloitetaan siitä. Tottahan toki. Totta. Laitan vielä pikku bonuksena. Mahdollisesti puhutaan man flu versus flu, mutta emme varmaan usko, että me kyllä puhutaan siitä. Mutta anyway. Okei, mutta se voi mennä miesten päivän sen yhteyteen, koska miesflunssa on myös hyvin miehinen asia. Mies. Okei, lähetetään suomalaisen heikolla kansallisidentiteetillä. Huomasitteko, että Suomi on mainittu nyt? Nyt on mainittu. Niin, mainittu. Oletteko ollut haravoimassa hetki? Joo, metsi itse asiassa kouriin tuntuvasti kirjaimellisesti on haravoinut. Mun kämppä on silleen, että siinä on sellainen vankka haapa metsikkö ihan meidän kämpän reunassa. Okay. Ja joka syksy tietysti raking is the thing to do. Ne kaikki tiputtaa ne just siihen mun drivewaylle. Eli vihaajat tiputtaa sitä? Vihaajat tiputtaa niitä haavanlehtiä siihen, niin voin kertoa, että oon pojat haravoinut. Tänäkin syksynä kyllä, känsät käsissä. Mutta olen tehnyt työni, ettei tule maastopaloja. Toi käydä toi niin valhe, mä en näe mitään känsiä. Mä näen käydä katsoa äsken Lakers-takkiin, mutta joo. Kyllä. Eli siis tämä vapaan maailman johtaja, tupeapäinen umppalumpa Donald Trump puhui sinusta, kun puhui, että suomalaiset huolehtivat metsästä. Niin, siellä on härkänen haravoi tiiviisti, niin ei tule maastopaloja. Joo. Voi niin, Donaldi. Keskusteluhan nyt alkoi siitä, että jos et ole seurannut mediaa, että Kaliforniassa on pienet metsäpalot meneillään ja pienet. Tyyli hoosemat ikinä, eikö se ole? Siis about, joo. Vaikeimmat taltuttaa. Joo. Niin, jengi aika rikki se oikeasti. Joo, ja Donald oli sitten eka syyllistänyt huonosta metsänhoidosta. Herrasmies. Ja siis valtaosahan on kumminkin liittovaltion metsiä, niin hienoa, mutta sitten käytti Suomea esimerkkinä, että kun Suomessa ei ole metsäpaloja sen takia, että meillä haravoidaan metsiä. Tämä fiilaa se äijän niin kuin impeccable swag, tiedätkö? Kyllä. Kerrotaan vaan totuuksia. Kyllä. We are a forest, mikä se oli? Forest nation. Kyllä, ja we take care of our forest floors. Sehän on siis totta, ei siinä mitään, mutta siis... Niin se ei vasta tiennyt. Mä en usko, että haravointi on se, mikä täältä ihan hyvin, mutta se on ehkä pari muuta asiaa, miksi meillä ei ole maastopaloja. Ja musta ilmastolle esimerkiksi on mitään tekemistä. Ei tietenkään, mutta joo, kyllä oli aika hauska huomata silleen, että Suomi tarttuu aika näppärästi tuolla somessa, että muun muassa Lauri Markkanen laittoi aika provokatiivisen haravakuvan omaan someen ja se on niin kuin, internet ei lepää. Ei, mutta musta se on tärkeää tajuta just se, että jengihän vaan trollasi sitä uutista. Eihän kukaan vakavissa ole, katsokaa Amerikka, viekää meidät torille, meidän pieni järvi, metsämaa, me haravoimme, katsokaa. Ei, jengi vaan silleen, hei fuck you Trump, tiedätkö? Kato, kun me haravoidaan tää niin kuin tulipallo pois. Siis totta kai, mutta siis kumminkin se oli taas isoin niin kuin juttu lööpäis, että Suomi mainittu. Joo. Niin, joo, kyllä tästä hyvä, jos saadaan yhtään boostia tuohon heikkoon fiilikseen, että siellä. Niin, kun aina ei voida vaikka olikin tommonen umppalumppa, joka mainitsi Suomen kuitenkin, että eihän tässä. Näin on. Mutta on toi huvittavaa just, että on aina bileet, kun joku vähän sanoo. Just näin. Ihan sama missä kontekstissa. Mikä on viimeinen semmoinen oikeasti niinku semmoinen negatiivinen konteksti, missä Suomi mainittiin globaalisti? Missäs me oltaisiin tyritty? Nyt on ollut paljon nostettu näitä, että kuinka onnellisia me ollaan ja turvallisia edelleenkin ollaan ja korruptoimattomia olevinaan ollaan. Shout to Arni on the mafia. What? Niin, että ei vissiin riitä vielä, että prosentit nousis, mutta. Niin. Koulutuksen onko jotain kriisiä tai tuommoista häpeäpilkkua maailmanlaajuisesti, että fuck you Finns? Eikö mä näin taas jonkun artikkelin, missä sanottiin, että Suomi on maailman jollain mittarilla taas epäonnellisin.
Eipä onnettomiin se suomeksi Okei. onnettomin maa. Hei, yksi mikä sale on, niin joku, meillä ihan varmaan käytetään jotain niin kuin resursseja liikaa silleen, että me vedetään liian leveästi niin kuin globaali. Siis ehkä sähköenergia, jotkut muoviset asiat vaikka. Niin kuin silleen, capita. Niin. Onhan Kiina ja Intia olemassa. No on, joo, mutta varmaan niin kuin sivistyneet länsimaat otannalla. Mutta joku tommonen musta oli, että vedetään niin kuin hiilijalanjälki on iso. Joku tämmönen. Niin, että jengi esimerkiksi lentelee joka vuosi Australia niin, mutta toi on just sellainen, että mä joudun esimerkiksi ton luodin kyllä ottaa. Olisi tosi vaikea, että niin iso henkireikä on vaikka niinku yksi loma vuodessa. Ja mä oon vaikka tosi taikkurakastunut. Niin joo, on paha, mutta vitsi, että on niinku vaikea myöskään jättää pois. Et niin paljon saa siitä lomasta, että soudaanko mä sinne? Sonnihan se on. Mä oon ihan tässä nyt näillä päivillä herännyt paljon enemmän niin kuin miettii noita juttuja, niin sitten toi on oikeasti vähän kiistanalainen toi muun muassa toi lentäminen. Niin, kyllähän sitä voisi harrastaa kotimaan matkailuakin. No joo, ja avartaahan sekin, ja sekin on hyvä, mutta ei se tuo sitten valoa ja lämpöä. Joo, ei. Viime kesä oli tosi rare sinänsä, mutta niinku oikeasti ei normaalisti. Niin. Ja sitten mä oon syttynyt sukeltaa, siis laite sukeltaa, niin on aika nahkeet tuolla meidän vesistöissä. Jätkä menee Vesijärven. Niin, et ei mitään, et nää myyränä siellä käsikopelo, tosi siistiä. Suomenlinnan edessä silleen. Mutta täällähän on siis jotain, muun muassa Kotkan edustalla joku maailman isoin upotettu laivastotyyli, että jos niin kuin vedet olisi vähän paremmat, niin jostain tosi vanhasta sodasta, niin sinne on upotettu joku niin kuin Venäjän Best of the Nation, niin kuin makaa siellä. Käy jengi siinä mukaan? Ei siis on niin vaikea, että vaatisi isoja resursseja nostaa ja saada parempaa, että ne on syvällä. Joo. Mutta oishan täällä herkkuja, jos näkyvyys olisi paremmin. Niin. Kyllä. Nopeasti sukellukseen lentämisestä ihan maalla merellä ja meren pohjassa. Mutta joo. Nollasta 100 ja backia. Että voisiko olla, että joku tommoinen, että me vedetään liian isolla noita niinku. Mutta on just toi, että kun... Mutta en muista nyt shokkiuutista. Niin. No mutta toi voi hyvin olla itse asiassa, jos miettii just tollaisia juttuja. Mutta toisaalta Suomessa kierretään varmaan enemmän kuin juuri missään. Ja mä itsekin jopa olen opetellut pari vuotta sitten. Mä oon silleen, että vittu tää on siistiä. Siis tiedätkö, että ei laita muovia joka paikkaan. Joo, kyllä. Niinku, mutta kyllä mä rehellisesti just niin kuin mä sanoin, en mä lopettaa lentämistä. Niin. Miten mä pääsen Italiaan? Kyllä mä tiedän, että junat menee, mutta aika hiljasta. Niin, on kyllä aika kova. Mutta just, että koittaa sitten, että on noita pieniä ratkaisuja, mitkä lopulta onkin aika isoja, niin niitä voi kotona taloudessa yrittää sitten tehdä. Niin, ja noitkin voi, että jos ottaa, että jos nyt kerran vuodessa käy jossain, niin kuuluisi viimeisen sanon, mutta ei maailma nyt siihen kaadu. Maailma just ilmoittaa, vai me kaadutaan just tähän. Kauhanen lensi kerran. Okei, mä otan tän luodin. Maailmankaateen taakka, uusi show. Mutta siis kun alettiin puhua suomalaisesta kansallisidentiteetistä, niin se on musta huikeeta, että olen tästä varmaan kaikki puhunut ennenkin, mutta että jos me voitetaan, että euroviisut, niin ketkä muut lähtee johonkin torille silleen, tiedätkö? No lähteehän jengi. No, joo, mutta tiedätkö, kun me suomalaiset, että kun me laitetaan aivan vitusti painoa johonkin tollisille kilpailuille, että jos me ei voiteta, niin vittu ne on paskoja, mutta sitten jos voitetaan, niin kyllä me voitettiin. Tiedätkö mitä, mun on pakko sanoa, että toi ajattelutapa suomalaisista, varsinkin, no mä nyt en ole suomalainen tippaakaan, mutta jäbää, kun sä oot suomalainen, ja sä kelaat noin, actually, jos miettii vaikka Ranska tai jotain, kun ne voitti Fudiksessa, koko vittu maa oli kirjaimellisesti torilla tälleen. Mutta täällä kelataan, että hei, mitähän ne kelaa meistä, kun me tehdään näin, ja me mennään nauttimaan jostain kansallisesta bileistä. Siis onhan noin musta tuntuu, että se on vaan silloin, kun voitetaan jotain. Siis silleen, että kun muuten, se on ihan ranskalaiset tai italialaiset tai muut, ne on muutenkin silleen, että sä ylpeät siitä, mitä ne on. Niin, suomalaiset on yleensä vaan silloin, kun me voitetaan jotain. Se on lähinnä se juttu. Muuten ollaan silleen, että kaikki menee torille, Jesus. Siis totta kai, on se normaali juhlia. Se on normaali juhlia, mutta me juhlitaan vaan ainoastaan silloin, kun me voitetaan jotain. Muuten se on vähän silleen. Niin ja se niinku, no mietin vaikka äijä. Äsken puhuttiin tuossa off camera, Tuomas on nyt, tai sori, tänään nuorehko H, eikö? Niin, tänään. En mä voi laittaa itselleen tätä leimaa, koska äijä on yhtäkkiä vittu, mikä tää on tää roskajengi, tää sanon, että Golden State Warriors, sä oot niiden fani yhtäkkiä vittu.
Yhteen. Belli, oikeesti. Sitten jävä joo, mä olin vittu vuonna 85, kun mä synnyin, mä olin, ei tää ollut. Enhän ollut. Äijä vaan bandwagon. Mä hyppäsin bandwagonin 2012 ja mä oon sen jälkeen ollut se. Silloin ei muista voittanut. Ai, kova. Jep. Mä halusin vaan kannattaa finaaleissa jotakin. Voittaja. Niin, kyllä. Todennäköisintä voittaja. Ei niin silloin voittanut. Mitä mä olin sanomassa? Ja koska mä en tykännyt Cavaliersista. Aito fanien perusteella toteaa vaan, niin mä ihan pakko todeta, Italian maajoukkue futiksessa. Mä en seuraa muuta liigafutista ikinä, mutta pennusta saakka mä oon aina kattonut niin Italian maajoukkue Roberto Baccion takia. Eli se ei ollut voitto silloin, mutta se on vaan se, että okei, nää on sonneja, nää pelaa viihdyttävästi. Ne on hävinnyt vitun monesti aina arvokisoja, mutta silti mä aina oon silleen. No niin se pitää olla. Siis mä oon tosi puristi niin kuin noissa kannatuskuvioissa. Silleen, että mä oon Lakers sen takia, että aiemmin mainittu faija niin on tuonut joskus silloin Magic Johnsonin aikaa jonkun Lakersin viiriä, jotain pikku roinaa losista. Älä. Ja se oli siitä. Sitten tuli Jordani, vei vähän fokusta Bullsin hienot vuodet tietysti, että kuka ei olisi digannut Jordania ja Jorkku muutti tosi paljon asioita, mutta seurauskollisuus on aina ollut Lakersille. Ai silloinkin? Jep, ja siis joo, että se oli mun suosikki jengi, Michael Jordan oli maailman paras koripalloilija ja on musta tänä päivänäkin sitä, mutta se on ollut Lakers aina ja tässä ei poukkoilla. Ja ainoa mitä mä oon vaihtanut on futislojaliteetit, koska ihan nappulana mulla niin kaikki urheilufanittaminen alkoi AC Milanista, gullit vasten. OG shit. Niin, sieltä Milanista ja oli pitkään just sitten Serie A. Mutta jossain semmoisena myöhäisteininä tuli Valioliiga ja sitten se on ollut Englanti ja Chelsea. Oikeasti? Futiksessa Chelsea ja Englannin maajoukkue. NBA:ssä Lakers, NHL:ssä Flyers. Flyers, mistä toi tulee? Ron Hextallissa. Mä olin veskarijunnuna ja sit mä olin todella tulisieluinen maalivahti ja Hextallhan oli tunnettu väkivaltaisesta pelityylistä, niin tiedätkö, vaikuteherkällä teinillä se on ollut makeet, vaikka se teki ihan hirveitä asioita. Mutta otti se kyllä koppeikin. Entä Ed Belfour? Miksi sä et filon sitä? Sehän tuli tietenkin, kerättiin maskikortteja tietenkin. Eddie the Eagle oli mahtava tietenkin, mutta... Keräät säkin kortteja vai? Keräsin junnuna. Joo, totta kai. Onko jäbä kanssa? Joo, keräsin. Kyllä. Pelaa mitä? Siis en niin paljon, taas edellä mainittu Broidi keräsi vitusti, mutta... Okei. Siis mä keräsin naapurin ystävän kanssa niinku puoliksi. Ja me ostettiin niinku yhdessä ja taitaa ne kansiot olla mulla, mutta jotkut pari NR-sarjaa meillä oli täynnä ja pari NBA-sarjaa ja sitten mä keräsin niinku ennen kaikkea niitä veskareita tietenkin sitten, kun oli maalivahti. Mutta se oli siitä sitten Hextallin kautta niin sanottuun Legion of Doomiin, missä oli Erik Lindros keskellä ja niin se on ollut Flyers sitten sieltä. Mä vihaan se Lindrosia aina ihan vitusti pentuna. Oli liian ylivoimainen. Iso ja ilkeä ja taitavakin vielä. Mun mielestä se ei ollut taitoa, se on vaan iso, joka jyräsi jengiä, tiedät. Mä eikin fiilan sitä. Se harmittaa, että se loppui liian lyhyen, aivotärähyksiä ja muihin. Niin totta. No mut Jaager, sä ei ollut vitua iso äijä. Mut mietitkö, että oli samaa aikaa just, että se oli hienoa eraa. Oli Mario ja oli iso Erik ja muuta, mutta just, että sitten... Musta fanittamisen hienouksia on just se, että sitten niitä aallonpohjiakin tulee ja sitten jaksetaan olla mukana ja katsoa, kun mitä dynastiaa ei kehitetä parissa vuodessa. Että sitten joudut katsoa ne rämpimisvuodet, kun joku junnu kypsyy siellä. Ja nyt ollaan Lakersin kanssa vähän samassa tilanteessa, että on tosi nuori kore ja nyt saatiin megasonni siihen ytimeen vielä. Mutta niin kuin, että kyllä mä oon tässä aika monta vuotta nyt Koben lopettamisen jälkeen ottanut kakkaa niskaan silleen, mutta ei nämä lojaliteetit vaihdu. Mutta se on se kirjaimeen sonnin taakka. Joo, se on just sun jengi hävii joka päivä monta vuotta, sä vaan oot se ja sitten vielä pakko sanoa tähän urheilufanitukseen sen, niin semmoista pois lukien tietenkin pakko niinku fanittaa ulkomaille noita isoja sarjoja, jos tykkää seuraa, mutta kotimaan sisällä etäfanitus, sitä mä en tajua, että sä oot niinku on esimerkiksi vaikka etäkärppiä, vaikka fanittaa Oulun Kärppiä, ne asuu jossain hevon perseessä. Niin why you do that? Että jos on oman kaupungin jengi, ja siis se on ihan eri asia, että jos sä oot Oulusta muuttanut johonkin Espooseen, niin totta kai sä saat olla... Niin, että sä oot niinku stadijävä, joka vaan larppaa Ouluun. Ja sit silleen, että jos sulla on oman kaupungin sisällä joukkue, niin miten sä et fanita niitä, niin se ei mun ysärifakkiutuneeseen hip-hop-päähän niin kuin meet sä, että reppaa sun omi. Etäfanitus, toi onko diippi? Niin, silleen, että jos sä oot vitsi Hämeenlinnasta, niin kyllä se on HPK, tai sit
Come on. Eli sä et niinku Mä en tiedä, miksi mä mainitsin sen, mutta jos sä oot Lahdesta, niin miten se ei ole Pelikans? Eli sä et hyväksy helsinkiläisiä Pelikans-faneja siinä, että jos mä nyt olisin tullut... No bandwagon niin mahtuu tietysti. Jos mä tulisin Pelikans-kaapista silleen, niin tiedätkö? Niin, ihmettelisin, mutta toisaalta sä oot Porvoosta, että teillä on joku Porvoon pyllistys varmaan. Ei tai olla jengi. Porvoon Tarmo on Deepen korisjengi ikinä. Vittu, ne on hämmentävä seura. No siinä mä pelasin siellä. Ilman kanssa. Mä oon vaan hiljaa hetken, tiedätkö? Mä aina se laskee. Laaptu Tarmo, siellä on kovat ajat kanssa tällä hetkellä. Ne on meidän jengin kanssa samassa sarjassa. Se on nuoria poikia. Onks näin? Mäkin suomalaisia tällä Esa valmentaa. Taitaa jopa olla jo ilman jenkkejä, saattaa olla. Koska Tarmo, ne lähti laukaalle. Mitä se oli jotain, olisiko 10 vuotta sitten? Siitä on se paha dokkari. Joo, se oli synkkä. Se oli aivan kauhean. Niinku ei mennä siinä. Puuhastelukoris parhaimmillaan siinä dokkarissa. Mutta joo, ei siis sitä vaan peräänkuulutan katsojat, että jos teillä on oman kaupungin joukkue, niin please kannattakaa siitä. Niin on siinä fiilistä, totta kai. Sama kuin Stadiskin on vain yksi lätkäjoukkue. Jengitä. Tietenkin hifki. Mä vaan venasin, että sä et nyt vahingossa kasannut jokereita. Mutta just se, että jos sä oot Stadista, sulla on hifki. Ja mä en edes fiilaa hokia enää nykyään. Mä oon sitä mieltä, että se on niin iso instituutio esimerkiksi noi punaiset Stadis, että jos Seagulls vaikka koriksessa, jos ne olisikin HIFK, basketball, niillä menisi yli puolet isommin vielä. Niinku, se vaakuna rinnassa, niin mä luulen, että se avaa Helsingissä aika paljon ovia ja sponsseja ja niinku. Mutta toisaalta vähän muovista kyllä. Mutta Seagulls menee hyvin. Toivottavasti. Ei, mutta voisiko toi tapahtua, että ne olisi yhtäkkiä? No en mä tiedä, miten yhtäkkiä otetaan joku koripallojaosto perustetaan, mutta mä niin veikkaan, että se on niin iso kaikkine perinteinen silleen, että niiden kannattaisi olla hifki. Tuo on aika boss move kyllä niin raaka fakta. Ja niin kuin mä en tiedä mikä se, että totta kai Jokereilla on iso kannattajakunta, mutta musta niin kuin helsinkiläisyys ja helsinkiläinen urheilu on niin kuin IFK. Kyllä se aika lailla. Mutta mä oon Lahdesta ja en tiedä, mutta näin musta tuntuu, että se on sellainen. No toki mä kärjistän. Kyllähän Stadissa on myös, jotkut sanoo, että HIFK on vain suomenruotsalaisten liiga, tai siis seura. Okei. Okay. Jotkut sanoo, että se on ainoa mitään Stadissa. No mutta sekin voi olla, että siellä on tiedät, että pitkä paper trailit niin kuin varakkaisiin suomenruotsalaisiin, jotka on connected ja niin kuin businessmaailma. Hifki tosiaan, hifkiläisyys voisi avata tiettyjä kirstuja, mihin ei vaikka Seagulls pääse. Mutta toisaalta koko Suomi on täynnä rahatraileja. No juu. Tämä oli ihan puhdas speculation, mutta joo, mä kans uskon, että hifki on se juttu täällä. Joo, varsinkaan kun Jokerit lähti pelaamaan KHL, niin ei se enää tunnu. Niin, se on myös silleen sääli, että sitten se niinku kotikaupungin kahden jengin rivalry, niin että sitä ei ole, se on surullista. Niin, ja sitten kun mä oon käynyt katsoa muutamia pelejä silleen. Niin sinä et tiedä niitä venakkoja. Niin joo, kun ei siinä ole mitään fiilistä, kun et sä tiedä ketä vastaan, niin oikeastaan niinku kavaa. Vaatis harrastuneisuutta, tietäisit sen Venäjän liigan sitten niinku. Niin ei niissä ollut mitään niinku. No Cheskaa on vitun paha, siellä oli Bure ja Fedorov pentuna kasvanut, että nehän mentiin katsoa just Jäbä ja Luoma ja Risto ja nää. Kauttiin, kun Jokerit pelasi Cheskaa vastaan, sitten mä olin silleen sonni jengi. Joo, mutta siis pointti, että ei siinä ole samanlaista fiilistä, kun se pelaisi joukkuetta vastaan, minkä sä tiedät. Pelaajia vastaan, ketä sä tiedät. Eiköhän Jokerit IFK ollut niinku moninkertaisesti aina tuottoisimmat matsit kaudessa. Ihan varmasti. Että siellä jää fyrkkaakin saamatta, kun sitä ei ole. Jep, ja ne oli kivoja matseja käydä katsoa. Kyllä, se on sääli. Yhtäkkiä hokin taakka. No, tästä tuli lätkäpuinti. No niin. Se väärin. No ei, mutta se musta fanituskulttuuri ihan mihin tahansa kohtaan, niin musta se on kiinnostavaa keskustelua. Onko mitään, tuli itse asiassa aika hyvää aasinsilta takas, mutta kävelään backiin. Mutta siis toi Jäbä sanoi, että sä oot faija, eikö niin? Joo. Mutta ainakaan ei biologisia lapsia, mutta räppilapsia. Jep. Ketä sit sun niinku räppifajat on ollut? Wow. Huomas Suomessa. Suomessa? Ja mä en tiedä, voiko se olla ketään, sen takia mä just niinku mietin. Ei silleen, mutta oon mä sanonut esimerkiksi jollekin Raptorin jäbille, mitä on nähnyt tuolla jossain baaritiskillä, että mä en jotenkin oikein pidä siitä, että suhtautuminen on pelkkää sellaista niin kuin nauruu silleen, että vitu Raptori tai niin kuin, että tietyt propsit mun on pakko antaa, koska se oli kumminkin, se tuntuu tosi oudolta sellaiselle junnulle, joka tätä niin kuin katsoo, mutta kun ei ollut mitään.
että jotain, että mä muistan, kun Kummitätillä oli jotain sellaista musaa vinyyleillä, missä oli vähän niin kuin tajusin myöhemmin sitten, että niin kuin hip-hopin rytmiikkaa ja niin kuin soulia ja jotain niin kuin tanssimusiikkia, missä saattoi olla vaikka pieniä rap-osuuksia tai jotain, niin mua kiehtoi se puhelaulanta, niin kuin, että mä tykkäsin niistä jo silloin ja että tää on mielenkiintoisen olosta ja sitten, että joku vetää suomeksi nyt tätä vastaavaa ja sitten sattui olemaan Raptori, Nikke T, mitä näitä ja niitä opeteltiin ulkoa ja siis totta kai se oli muksusta makeet. Niin se ei ollut sun mikään ironinen juttu, vaan se oli silloin... Ei. Ja kyllä mä muistan, kun mä ylpeilin, että mä osaan vetää jonkun X-biisin ulkoa ja muuta. Mut pitää esikuvina, niin ei oikein. Kuitenkaan. Sitten ei kuitenkaan tarvinnut ihan kauhean kauan venata, että sitten ne oikeat idolit tulikin jo sitten sieltä ison veden takaa. Ketä ne oli muuta ei ole? Ihan ensimmäinen oli Kummitäti näköjään propsitan tässä, mutta 88 Kummitäti jenkkireissulla ja osasin silloin sanoa, että tuon niin kuin amerikkalaista räppiä tuliaisiksi. No Ares onneli. Joo, hän toi semmoisen kokoelman nimeltä On the Rap Tip ja se oli varmaan joku niin kuin Best of 88. Okay. Siinä oli Me, Myself and I, siinä oli Straight Outta Compton. Wow, siinä oli Slick Ricky, mutta se oli semmoinen niin kuin, varmasti niin kuin vuoden hitit. Joo. Jenkeistä silloin, niin se oli aika hyvä kylpy heti. Ja sitten niin kuin NWA:n väkivaltainen energia pikkujätkään toimi tosi kovaa ja siitä tuli sitten pitkä niin kuin West Coast ekana mulla. Mutta sitten toisaalta, että sitten oli Dela kukkasineen siinä sitten New Yorkista ja niin se oli aika hauska soppa. Jätkä name droppaa tuon On the Rap Tipin siitä itse meidän biisin. Joo, just niin. Kyllä. Mutta siitä sitten ja niin kuin NWA:n kautta sitten taas ei tarvinnut ihan hirveän kauan odottaa sitten Snoopia ja Dogstylia ja Kronikkia. Okay. Että niin kuin jos meillä olisi nyt maastopalo, kun ollaan haravoitu huonosti, niin Dogstylin mä seivaisin niin kuin ihan ekana. No sen? Joo, siis Snoopin Dogstyle on mun niin kuin all time ykkönen. Mutta se oli sitten se Death Row-era, että se nyt oli sitten, ei ollut nettiä eikä saanut sitä informaatiota, että ei vitsi, tämä on Death Row-julkaisu, tämä on pakko olla. Et mä ostin kaikki vitsi jotkut badassit ja jotkut ketä nähnyt, että nämä on jotain Snoopy Homeboyta. Tämä täytyy olla hyvä. Niin kuin koko klikki, että G-Funk ja niin kuin kaikki mitä liittyi siihen, niin se oli todella iso juttu ekana. Mullahan Warren G on mun mielestä tosi aliarvostettu. Ihan sika aliarvostettu. Se on saatana monta kovaa levyä, että se ei ole mikään vaan regulator. Niin, se on tosi harmi, koska siitä vaan tiedetään, mutta kovia biittejä ja jotenkin musta koko sen olemus oli musta tosi makea aina, että se oli super cooli sellainen. Oli. Se oli leijaa, on vieläkin. Tykkäsin Warrenista kyllä tosi paljon. Ja sitten tulikin New York, tuli rytinällä sit oikeastaan niin kuin syrjäytti sitten taas kaiken, kun tuli 36 Chambers ja Illmatic ja muut. Ysäri alkoi. Et sitten kuitenkin varmaan suurimpina tai niinku räppäämisen influensseina sitten kuitenkin niinku East Coast. Et mä varmaan niinku parhaimmillaan ottaisin semmoisen Fabulous Jadakiss-tyyppisen rimmaamisen ja sitten G-Funkki-beatit, missä on hienot passolinjat ja soulia mukana, että tulisiko se niinku jotenkin siitä. Mua ärsyttää, että ei ole bassejä ja kunnon rumpuja enää. Miten Teo alkoi sitten Lahdessa omat hommat? Mitäkin Lahti, okei. Joo. Eipä puhuttiin jo kotikaupunkiin toista. Niin. Niin. No. Koska kumminkin Redihän on niin kuin Lahti hiphopin niin kuin perustajahahmoja siellä. Kiitos. Joo, siis mä tiesin, että Lahdessa oli sellainen jengi kuin Fuckheads tehnyt räppiä. Ketä siinä kuului? Siihen kuului muun muassa sitten tänä päivänä mun rakas ystävä Ripatin Kimmo, eli Kike. Ollaan Markat takas duo Mapin kanssa ja Kike on yksi Lahti Unitedin jäseniä myös, mutta Kiken frendit semmosesta asuinalueesta kuin Riihelä. Niin siellä oli kovapintaisia paskiaisia ja varmaan puoli läpällä sellaista, varmaan niin kuin gangstalarppausta englanniksi. Ja tiedettiin, että Fuckheads on olemassa ja sitten mä pelasin korista ja pari vuotta nuoremmissa junnuissa oli 82, oli Olli Ripatti, ei sukua Kimmo Ripatille, legendaarisen radio DJ Tapani Ripatin poika. Ja Ollilla oli sitten niin kuin jengi puhui, että Olli tekee biittejä. Ja mulla oli sitten jotain pöytälaatikkoriimejä ja me oltiin turnausmatkalla Ruotsissa. Minkä ikäinen sä olit?
minkä ikäinen mä olin Niin. silloin, joku 16-17. Ai. Ja eli nykyjunnujen aloittamiseen verrattuna vanhaan. Että tosi siistiä, että nyt 12-vuotiaat räppää, mutta Totta. niin mä sitten turnausmatkalla menin bussin etuosaan, jossa nuoremmat junnut istui, niin koputtaa Olliin sitten, että sulla on kuulemma jotain biittejä, että mä oon vähän kirjoitellut, että pitäisikö ruveta yhdessä jotain vääntää. Ja kävi sitten ilmi, että Ollikin oli kirjoitellut ja sitten meillä oli semmoinen englanninkielinen duo kuin The Odd Couple jonkun aikaa. Ei ollut yhtään edes cringe-nimi, koska yleensä tosiaan... Mutta me ollaan tänäkin päivänä hyvin Odd Couple. Okay. Ihan patterin eri navat oltiin silloin ja ollaan nytkin, mutta sitten oli 99 menin tammikuussa Inttiin, niin mulla oli Odd Couplein ensimmäinen yhtenä päivänä melkein putkirekordilla tehty oma kustanne. Levy vaikka niin, joo, levy. Oho, poltettiin niitä joku varmaan CD-asemalla poltettiin varmaan 20 kappaletta. Joo. Mutta joo, ja sitten muut alokastoverit sitten dissasivat, sitten tuo Härkönen on ihan sekaisin, että se kuvittelee olevansa joku räppäri. Siitä niillä äijille nyt. Niin, kyllä se on hauska, kun ne tulee nyt muksujen kanssa hakee nimmarit ja fiilistä. Oli hienoa olla sunkaan Intissä. Peli on muuttunut. Se on tosi hienoa, mutta kaikella rakkaudella. Se on tosi hauskaa. Mutta joo, sitten siinä Koris oli isossa roolissa, koska sitten TS Sipykarin Tomi pelasi kans palloa. Ja Tonteri Jesse siinä sitten oli kanssa, kenestä tuli sitten, me ruvettiin haaliin sitten niinku saman henkistä. Robin Brody vai? Ei. Niin saman henkistä porukkaa. Sitten meillä oli semmoinen löyhä noin 10 jätkän kollektiivi, mikä sitten ristittiin Fifth Elementiksi. Ja lahtelaisella Kasisalin nuorisotalolla ruvettiin sitten järjestää bileitä, koska ei ollut mitään hip-hop-toimintaa. Aloitettiin sellainen, ei meillä ollut keikkoja, siitä saatiin sitten järjestetään bileet, niin saadaan itsekin esiintyä. Ja sitten alusta pitäen meillä oli politiikkana se, että omien keikkojen lisäksi niin aina tuodaan joku vieras. Miten usein te pilitte niitä siis? Yli kerran 6. Ja mä kävin niissä. Joo, kyllä kävit. Ja meillä ehti käymään, se oli tosi hienoa, että kun miettii, että nykyaktiiveistakin, että Paleface kävi, Red Rama kävi, Seabrot kävi, tai jos ei ollut Seabrot, niin joku Seabron johdannainen, niin murmurahomma. Ja niin kuin sen ajan siinä 99-2000 niin kuin taitteessa siitä muutama vuosi, niin tosi hyvä liutamme niin kuin ehdittiin sinne sitten roudaamaan. Muistan ensimmäinen suomi-räppikeikka, että teinitytöt niin kuin avoimesti vollottaa ja pyörtyilee, niin oli Eskimo silleen, että sillä oli entinen pihalla. Se on kova, joo. Shit, että wow, että tämä voi olla tällaista. Ja sitten niin, siitä pikakelauksella niin sitten annettiin Jarelle chanssi. Me ei oltu kavereet junnuna, että veljekset oli pahamaineisia. Oliko ne oikeasti? Kadulta, oli kyllä. Ja mä vein niille jonkun flyerin, koska mä näin, vaatetus on sellainen, sellaisi jotain sourcea. Silloin oltiin hopparin näköisiä. Joo, että näille voi viedä räppipiletten flyerin. Ja Jare veti jossain open micissa sitten, meillä oli aina open mic lopussa. Okay. Ja hirveällä energialla tietysti ja nälällä ja sitten funtsittiin, että onko tämä liian niin kuin loose cannon, että ne on niin kovia tappelee ja että pystyykö toi niin kuin olemaan sivistyneesti ja osoitti sitten pystyvänsä ja sittenhän sitten tuli yhtäkkiä niin kuin koko jengi dynamo, että oli niin tavoitteellisuus ja niin kuin halu oli niin kova, että se tarttui sitten meihin muihinkin. Ja TS:n kanssa sitten todettiin, että me Jaren kanssa toimii hyvin ja sitten tuli Herrasmiesliiga ja lähdettiin yhdessä kiertää. Sitten kun Jare sai ensimmäisen meistä diilin, niin se oli jotain 2003-2004, niin sitten lähdettiin jo oikeasti tien päälle. Niin avaimet mun kulmissa. Juuri näin. Joo. Ja siitä sitten. Tämä on aika läppä, koska se siihen aikaan niinku, mä en filan vittukaan Cheekin musaa. At all. Mä ymmärrän. Joo. Ja siis en mä sen fanin ikinä ole. En mä ketään suomalaisia fanita, mutta se, että... Paitsi Rudolfi. Ei. Ainoa, ketä mä ikin fanittanut musikaalisesti on Michael Jackson, mutta niinku... Anyway. Sä et uskalla fanittaa. Ei se ole semmoinen, että kun me ollaan Suomessa, mä voin arvostaa esim. Jäbä on hyvä räppää. Ja monta muuta on hyvä räppää tälleen, mutta en mä oo silleen... Rudin ehkä tyyliä, kun itse mä koitin räpätä suomeksi pentuna ja nuorempana, niin ehkä mä enemmän vedin sen tyylillä, mutta niin. Point being, joo. No ehkä vähän Tupac ja Nas. No niin. Niitä pitää heittää. Mutta pointti on se vaan, että sit myöhemmin niitä se uudempi levy mä oon fiilannut, mutta se on vaan jotenkin jännä, että enemmistö Suomesta ei fiilannut vittukaan teidän meininkiä yhdessä vaiheessa. Niin kuin mainstream, oli cool vihata teitä. Kyllä. Mutta mä diggaan tavallaan jälkeen katsomaan, että jäbät silti jatko. Joo, se on ihan, tiedätkö, se on niin parasta. pokkana. Se on parasta. Ja et se on
niin paljon kuin mä tykkäänkin siitä niin kuin vähän jo sivusin, että junnut voi nyt aloittaa tilanteessa, missä suomi-räppi on isollaan ja voi hyvin ja on niin kuin validi haave tulla suomi-räppäriksi. Se on tosi hienoa, mutta myös sit mua surettaa se, että niin kuin oletusarvoisesti heti pitäisi olla iso tähti ja striimaa perkeleesti ja niin kuin muuta, että sitten tavallaan niin kuin vuosien rämpimisvaihetta niin ei välttämättä tuu, tai sitten jengi ei jaksa sitä. Silleen, että kyllä mä, tosi kliseinen, mutta silleen en kyllä vaihtaisi mitään. Että se on niin kuin moni kysyy, että kun on näin kauan tehnyt, että miltä se tuntuu ja mitä nyt näistä vuosista. Ja varsinkin mikä tulee, että haaskasinko mä niin kuin pitkään kiertämään Jaren kanssa, että menikö mulla vuosia hukkaa, että kun sooloilu alkoi niin myöhään, niin fuck no. Että se oli paras yliopisto, mitä pystyi käymään. Mutta onko se hämmentävää, että Jäbäsissä just sanoit, että sä niin Jäbät otti sen messiin, se oli nuorempi ja näin. Sitten yhtäkkiä se vetikin niitä kaikkia keikkoja, se oli, kyllä. No on vieläkin isoin nimi varmaan ikinä Suomi-musiikissa, niin siis menestyksen, niin sillä tavalla, että oliko se sillä, että mitä vittua, tämä Jäbä oli meidän kasvatti? Ei, mä en ainakaan kokenut ikin sit silleen, että se oli sitten, ei me siinä mitään niin kuin parin vuoden ikäeroa sitten mietitty, että ei vitsi, tämä Junnu vei meidän shine, ei siinä niin käynyt. Että niin sitä vaan arvostiin. Me oltiin tosi tiukka unitti, niin kuin, että alkuun DJ Komet myöhemmin sitten Luoma, mutta minä ja Tomi ja Jare ja DJ, niin se niin kuin ryhmädynamiikka oli, että me kierrettiin niin kuin bändinä vaikka Cheek-lukin julisteessa, että kyllä se ihan siis tänne sitten megamenestyksen vuosia sitten tarvii tulla, että se oli niin kuin selkeä homma sitten, että tässä nyt tehdään tälle tähdelle duunia, että tietenkin, mutta kyllä siinä niin kuin ne ensimmäiset duussien maksamisvuodet, niin kuin, ja Jare puhuu aina niin kuin meistä, ei, että mulla on keikka, tai se on vaan meillä on, ja meidän pitää tehdä, ja meidän pitää keksiä, ja se oli aina niin, että aina tiimi. Ollut semmoinen hän ja avustajat lainausmerkit tai mitään tällaista. Ei todellakaan. Sitten, ja siitä Jarelle vielä niin kuin viime vuosina, nyt mä etäännytin itseäni jollain tasolla, että en mä ollut niin kuin kiinteässä kokoonpanossa enää niin kuin hetkinen ton, että Alfa Omega jäähallirundin mä tein kokonaan. Muutama vuosi sitten. Niin, mutta sitten niin kuin ihan täsmäpaikkauksia ja muuta, mutta kuitenkin sitten ollut lähellä katsomassa, niin uskomaton jätkä silleen, että se saa niin kuin teknikoista roudareitten ja tanssijoiden ja ihan siis niin kuin koko sen kiertueen organisaation, niin kaikille sen mehengen ja silleen, että kaikki dikkaa olla siinä. Että on loistava johtaja siinä mielessä silleen, että vaikka sitten se Cheek siellä aika isolla lukee, mutta näin, että kaikki ketkä on siinä sirkuksessa, niin ne dikkaa olla siinä. Se on hyvän liiderin merkki. Kyllä se vähän vaikutti, että ihan niin kuin katsoi jotain niitä vikoja isompia keikkoja, niitä jotain taltiointeja siitä, mä oon silleen, vittu, homma toimii. Niin, kyllä. Siis tiedät, se ei siinä paljon voi. Niin, oli jengi, niin kuin, ketkä sitten niin kuin, että just samat tanssimimmit vaikka käytän verrokkina silleen, että kyllä porukka oli tosi itkuissaan, että nyt tää loppuu. Että vitsi, että tää, jollain tasolla tää ryhmä hajoaa ja nähdäänkö se näin ikinä. Että se oli, siitä tuli tosi tiukka. Sama pyroäijä ja niin kuin silleen, että siinä oli, se on noin tiukka, että se ei ollut mikään niin vaan joku random tekniikka. Että siinä sitten, että Jare on aina ollut sellainen, että jos se tietää, että on joku osaaja vuosien takaa, joka hoiti sen homman, niin sitten se tyyli, ja tarvitaan koreografia näille tytöille, niin kenes koreografin mä tunnen, että Vuori on Venla, että se oli meidän kanssa siellä kasisalilla jo. Otetaan niin, linkit pysyy. Niin. Onko se silleen, kun tuo shitti loppui silleen maks huipulle Suomen mittakaavassa, niin, mutta siinä vaiheessa Jäbällä oli niinku täysin oma ura jo. Joo. Ja niin kuin mä äsken sanoin alussa, ei me koita haastella, mutta samaan aikaan miksi ei, niin, koska silleen, onhan tässä niin kuin nyt mielenkiintoista settiä, mutta se vaan, että niin kuin, aika diippi, että tavallaan siinä sait siinä sitten moro, hyvä meininki, frendi, nauti eläkkeestä. Yep. Sitä äijä on silleen muu menee vitun kovaa vielä oma ura. Et tuliko sulle edes semmoinen, ehdit sä ole edes hetken silleen, että vittu, joku loppu? Eihin joo, ja se sitten herätti tosi paljon kysymyksiä. Korefanit ymmärs ja ketkä on muuhun koodissa ja muuta, että kun mua ei enää niin kuin näkynyt. Että kun ensin porukka säikähti, että onko meidän välit mennyt, että miksi mä en ole enää tuplaa, että miksi on aina Tomi pelkästään. Ja oli tosi erikoista aikaa, mutta sitten tietty ydinjengi oppi sen, että mun on pakko keskittyä omaan ja
tehdä pientä pesäeroa ja muuta, mutta sitten tuossa ihan just viime metreillä, niin kun mua ei näkynyt ja varsinkin sitten siellä jäähyväiskeikalla, niin että mä en ollutkaan, kaikki oli ajatellut, että kyllä ne vetää vielä kerran rinnakkain. Mutta sitten mua käsiteltiin niin kuin siinä samanlaisena kuin muitakin vierailijoita. Niin. Että mä kävin vetämään mun slottini, Joo. niin mulla oli sitten aikaa nauttia showsta, miettiä, fiilistellä siellä. Ja se oli niin kuin lahtelaisimmassa mahdollisimmassa paikassa tuli sitten loppukumarrukset, että oli se hienoa siinä mäkihyppy montun siinä tosiaan fiilistellä sitten yhteistä matkaa ja muuta. Ja vaikkei se mun perusarjen oravan pyörään nyt Jaren lopettaminen vaikuta, meidän ystävyys ei lopu. Viikonloppuna pidetään tuossa hauska poikien ilta taas yhdessä ja niin kuin, mut kyllä mä oon mitään beefiä. Ei todellakaan, että kyllä mä oon ehtinyt sit yhteistä matkaa niin kuin tirauttaakin pari otteeseen, että on se iso palanen mun matkaa ja niin kuin, mut on ollut ilo nyt kun ollaan juteltu, että kuin onnellinen ystävä on ja niin kuin päätös oli selkeästi oikea ja kaikki meni ihan niin kuin storybook ending kaikella tapaa, että hyvä näin. Onko se sellainen olo, että mitä nyt Suomi-hommassa enää voi tehdä? Niin, siis tavallaan niin jos miettii jäbäuraa nyt, niin oot silleen, että... Joo, en mä niinku, muutenkin toi on musta vähän twisted, että Jare teki niinku suuruuden hulluudellaan ison palveluksen, että vei homma halleille. Jep. Ja että Suomi-artistit voi vetää noita mega-areenoita nyt, mutta et opetettiinko siinä samalla, että sen pitäisi olla joku itseisarvo. Mä en väitä niin, mutta niinku mitä käy sitten tolle perusyökerhopuurtamiselle ja muulle, että onko se sitten sama kuin tulee megamarketti, niin ei enää käydä siellä pienessä kaupassa, niin ostaako jengi sitten Vartiaisen Jennin isoon vetoon yhden lipun koko perheelle, eikä käytä musaan enää muuten rahaa vaikka sinä vuonna tai jotain, ja tuleeko junnuille sellainen pressure, että pakko saada joku halli ja myydä se loppuun, että kun sold outtiin vaan paukutetaan joka paikassa. Niin, ihan jiiväkään. Että pitääkö näitä saada, niin väitän, että ei kyllä pidä. Että nauttikoon ne, kellä riittää siihen hallin täyttämiseen. Mutta niinku, en mä sitä stressiä halua ottaa harteille, niin että mä oon jotenkin epäonnistunut, jos mä en saa omaa halliin. Saisit sä? Mun mielestä sä voisit saada. Ehkä Lahes. Kyllä mä Lahden jäähallin voisin hyvällä markkinoinnilla saa. Mutta toihan tässä, kun puhuttiin vain nykyjunnuista, niin että kun tässä on yökerrothan buukkaa tosi paljon vähemmän keikkaa kuin aikaisemmin. Ja nyt ei vissiin, tuli joku lupamuutos, että saa silti jotkut anniskeluhommat, kun joskus oli, että jos sulla on live-toimintaa, niin saat paremmat luvat. Piti olla laadukasta ohjelmaa, ei ollut live. Okay. Se piti olla vaan laadukasta ohjelmaa, oliko se kerran kuukaudessa. Siis se oli vähän silleen, teetkö. Niin, että joku vaahtobileet ei riitä. Niin, että siellä pitää olla jotain ja sillä saa jatkoaikaluvat. Ja nyt se poistui vuoden alussa, niin se näkyy suoraan keikkatilanteessa kaikilla. Okay. Niin kuin tai ainakin lähestulkoon kaikilla. Mut joo. Niin mä oon miettinyt vaan niin nykyajan, niin kun, koska te teitte liigana ja tavallaan Jare omansa ja siinä omankin nimensä. Teitte paljon just sillä, että grindasitte niitä klubeja ihan saatavilla paljon. Sen mä haluaisin, että jengi muistaisi. Ja te teitte sen sillä, että esimerkiksi, mä muistan ihan joskus muksuna, että kun itsellä ei ollut paljon keikkaa vielä ollutkaan, niin mä katsoin, katsottiin Broidin kanssa just teitä tosi paljon silleen esimerkkinä, että okei, noin vedetään tosi hyvin. Että toi on että se oli, että liiga ja kapasiteetti oli tietynlaiset mittapuut silleen, että miten ollaan hyvin lavalla. Vau, toi tuntuu hyvältä. Wow. Niin, mutta että onko nykyjunnuissa sitä samaa mahdollisuutta periaatteessa päästä grindaamaan sitä kenttää samalla tavalla? Niin. Mä oon miettinyt. Aivan. Ja sitten mikä mä oon, että se mainittu kasisali siellä edelleen niin kuin on. Ja Lahtijunnuilla ja ulkopaikkakunnat alaisetkin junnut sais varmaan vuokrata venuen siitä ja muuta. Että onko sitäkään niin jaksamista ja uskallusta tehdä ne bileet niin itse. Sitten rutistaa, että meillä ei ole keikkoja tai että on noin nuorisotalot tuolla. Että sitten ihan kun porukka vaan tyytyy siihen, että mä laitan SoundCloudiin ja mut vaan löydetään ja sitten PM ottaa mut. Silleen, että onko ruohonjuuritason niinku tommoista räppibile-puuhastelua. Niin, toi on totta. 3 euron lipulla. Niin. Musta olisi kiva nähdä tuollaista. Mä menisin katsoa kyllä junnuja itse järjestämään. Niin mä en tiedä, käykö junnut ylipäätänsä niin paljon bileissä, onko ne... Kyllä onko sellaisia? Onko Low Steezy, onko niinku suoraan underground räppibileitä?
Niin. Äijähän UG-skenessä, kyllähän se on bileet. No, sehän on sun työ, olisi hoitaa UG-räppikeikkoja. Mutta ne on pubeis. Ne on aikuisille. Niin. Pienempi ei ole enää, junnulle ei ole. Et niinku itse niinku teini-ikäisten suomiräppijäbien itse järkkäämiä bileet jossain nuorisotaloilla. Niin Niin kun mä mietin, Pyhimys ja Sen Squad, Yellow Mike, ne teki koko ajan vittu omia ihan häröjä tapahtumia. That's way back. Ja se oli hyvä meininki. Joo, ja se opettihan se siihen sitten, että hei, että tämä generoi meille vaikka rahaa. Ja niin kuin silleen, että oppi sitäkin käsittelee silleen. Että oli monen näköisiä opin polkuja siinä. Mutta mun mielestä teidän Lahtijäbillä oli vitullinen yrittäjämeininki aina. Niin oli. Se on mun mielestä erottu. Niin oli, ja sitten mä luulen, että ja nyt on ollut tosi silleen sydäntä lämmittävää toi meidän, vaikka hirvittävän vaikeata toi Unitedi. Että tavallaan, että se on sillä tapaa mulle nostalgiaa, että se muistuttaa se yhdessä tekeminen isolla possalla, niin tuo lämpimiä muistoja. Ja tietysti, että jengillä on perheitä ja mahdollisesti päivätöitä ja uria, jotka on ihan eri niin kuin, että me ollaan tosi sekalainen seurakunta, että sen yhden viulun soittaminen on välillä hankalaa, mutta silti ollaan edelleen musta niin kuin erikoislaatuinen rap-kaupunki silleen, että vastaavanlaista possatoimintaakaan ei hirveästi näy. Että nyt tuolla Jyväskylässä selkeästi on joku momentti. Siellä on ihan selkeästi. Jotenkin Volume 2, eka oli Urban Legenda. Mutta niin kuin Kalleltakin kysyitte, niin mihin Tampere hävisi. Että se niin kuin mun ikäpolvi, me oltiin maajoukkueen kanssa tosi tight. Ravattiin, Risti Spesi on nukkunut meillä ja niin kuin ristiin rastiin. Että sitten ne jäbät, niin Kalle on ainoa setä-aktiivi tyyli. Ja Two Fly oli Jyväskylässä, että noita posseja niin kuin oli. Mutta sitten nuo jutut on kanssa muuttunut. SP teki levy vähän aikaa. Niin teki, joo, siis tekee, joo, se eri SP tietysti. Jos nyt vähän setäillään ja mennään taaksepäin, niin kyllä mä muistan, että vanhat soul clapit. Kun ne oli niin hauskoja, kun sinne kun meni, niin me tultiin Porvoosta meidän porukan kanssa, että siellä oli koko se meidän pieni Porvoo-klikki. Sitten tulitte Lahdesta. Sitten se tuli Jyväskylä ja tuli Jyväskylästä. Ja tamperelaiset tuli Tampereelta ja kaikki vähän bondes ja tutustui siellä. Kun en mä näe niinku samaa enää. Ei varmasti ole. Että jengi menisi samalla tavalla. Blockfest on ainoa, joka oikeasti näet. Niin, se ehkä palvelee tolle, että tuolla päkkäreillä sitten ehkä niin näkee. Tai Lahdessa oli Red Hot Soul. Sinne jengi lähti Helsingistä sinne. Jep. Ja tälleen näin. Mä itse asiassa mietin viime viikolla, että alkaa vähän kuumottelemaan silleen, että olisikohan mitään tilausta, jos silleen vähän alkaisi bilepromottoriksi, että tulisikohan räppibileisiin jengi. Että onhan tässä nyt stadissa ollut varmaan niin kuin noita pitkäkestoisia klubeja teistillä ja kumppaneilla silleen, mutta meillä ei ole kyllä ollut aikoihin silleen, että olisi kiva, että takuu, että on hyvää musaa ja saisi jotenkin niin kuin samanmielisen porukan liikkumaan. Mutta kun räppibileiden konsepti on muuttunut niin vitusti, ja mä en oikein edes tiedä, mitä se meinaa. Ja tuleeko niinku jengin mielestä räppiä kuitenkin niinku pitkin iltaa sitten? Et mitä sä pidät räppinä just, että onko sit niinku... No jengi haluaa, että tulee joku Versace Henrik, tulee pomppia alasti vittu 6 linjan lavalla. Mutta eikö se tehnyt punklevy? Sehän teki punklevy. Mä oon nähnyt Versace Henrikistä mä oon nähnyt vaan yhden videon, missä jäbä masturboi lavalla. Tämä oli Kalliossa 6 linja. Älkää laittako mua tällaiseen keskusteluun. Ei, mutta siis... Kiitos. Nyt timing. Vitun pelle. Factoid. Trademark. Otan huikan. Nautin vaan. Tosta on muuten pakko kyllä todeta, että siis mä oon sanonut aikaisemmin friendeille, että jäbä on Suomen Bun B. Hei, siistiä. Bun B on suuri inspiraatio Faija-kappaleen. Joo, ja itse asiassa kun Brady rimmas Lambin, niin se rimmas Bun B. Vittu, jengi on tarkkoin tänään. Hei, mukissa ei olekaan mitä tahansa. Nimenomaan. Joo, siellä on Clarity Water. Clarity Water. Kela mikä brändi. Anyway. Mut joo, siis toi on... Mä viittaan siis sillä pitkää uraa, mutta myös diplomaattiin meininkin. Tääks? Joo. Ei tietoinen juttu? Tavallaan. Mä oon aika luonteeltani sellainen, välissä on iso taakka, että mä oon aika kova konfliktien välttelijä. Mä mielellään haluan, että jengillä tulee paha mieli. Mutta on tietysti asioita, missä munkin kanssa saa tulikiven katkusen keskustelun totta kai. Mutta esimerkiksi mainittu, niin mä en ole vaan perehtynyt, niin mä en tiedä. Mutta oli just vaan kysymässä sitä, että miten, oliko toi just meidän peräänkuuluttamaa niin kuin itse tehtyä
meininkiä, mitä samanhenkinen jengi tulee katsomaan. Että on homma vaan muuttunut. Siihen mä viittasin, kai se on jollain tasolla. Niin, että sitten, että onko sitä liikehdintää kuitenkin, mutta se ei vaan nyt satu olemaan meidän ikäpolven mukaista. Tai maun mukaista. I guess. Mutta. Joo, siis räppifajan viitta ja diplomaatin viitta ja muut, niin ei ne paina. Ne on ihan kivoja asioita kantaa. Että kyllä mä voin olla mielellään Suomi Rap mediator myös, ei mitään. That's välillä on silleen, fuck these clown house junnut, mennään vähän niin, näitä. Ei mun niin mieli tehdä tolleen niin. Ei ole toistaiseksi tullut semmoista pahaa oloa. Ootko sä biifannut ikinä kenenkään muun kuin Tommy Shockin kanssa? Wow, mikä toi? Armo Murhankaan. Bassofoorilla. Eikö oliko se jotenkin samaa sähinää? Oli se, joo. Totta. Ensille. Että kyllä niinku Kalleltakin kysyt tätä tappelujuttua. Tapeltiinhan meihin sikana joskus, mutta ei ne ollut silleen räppibiiffejä. Ne oli erimielisyyksiä ehkä jonkun muun paikallisväestön kanssa, kun me tultiin Lahdesta niiden kaupunkiin. Teillä on muuten pelottavan paljon samoja, koska siis off-camera just Kalle mainitsi, että joo, Raptori itse asiassa inspiroi häntä, ei silleen, mutta samalla tavalla, että se oli suomeksi tehty. Tällaista voi niinku tehdä, joo. Taika diippiä. Kyllä, mutta kyllä räppiriidat on ollut pitkällä matkalla tosi minimis ihan oikeasti. Sitten on ollut tietysti, että hommat on saatu sitten sovittua ennen kuin niistä on tullut mitään sitten legendaarista. Ja jotenkin, että kyllä sitten totta kai tietyt särmät hioutuu ja mä en halua välttämättä ehkä puhua iästä, mutta ehkä elämästä, miten elämä kuljettaa ja jengi fiksuuntuu ja muuta. Niin vanhoja ei kannata muistella ja sitten taas, että aikuisella miehellä on liikaa hävittävää, niin ei viitti tehdä tuo ryvettää itseänsä ja riidellä jostain silleen, että jengi tietää, missä mä oon ja mulle voi soittaa ja meillä voi tulla käymään, jos ahdistaa. We can talk it out tai walk it out. Just niin. Ja mä en ole ikinä ollut kovis, niin en mä aloita sitten 40-vuotiaanakään. Onko se muuten 40 virallista? Ei mä oon vielä täyttänyt. Valmiin siihen haippiin? Huhtikuussa. Nice. Kyllä. Yeah. I'm on my way. Sulla on ollut nyt joku tommoinen Fit for 40 juttu. Joo, haastoin itse, niin mä meinaan olla 40-vuotiaana kovemmassa kunnossa kuin 20-vuotiaana. Swag. Toi on kova. Joo, kokeillaan miten itsekuri riittää huhtikuulle. Siis toi oikeasti, kun mä täytin 30 vuosi sitten, niin mulla oli semmoinen haippi päällä. Ja kiitos. Hyvä ikä. Mutta joo, täällä on hyvä olla, ei mitään, elossa ollaan. Just näin. Silloin mulla oli semmoinen, mutta sitten sen jälkeen mä olin silleen, mä oon jo aika mintis, otetaan vähän lepiä. Joo. Palaa siihen gameen. Kyllä. Mut hyvä. Mä olin tikis, kun mä olin 25 tai jotain. Saus. Mä oon sit kyllä tovi, mutta aina voi palata. Mitä kauan sä kelasit räppää? Tosi kauan. Oikeastaan, miksi pitäisi ikinä lopettaa. Just näin. Sitten, kuinka kauan se on ammatti, niin kyllä tietysti tietty mielekkyys siihen, että en mä haluaisi niin kuin väkisin semmoinen jääränä niin kuin vetää tyhjille saleille. Että niin kauan kun mä tavoitan jengiä sen verran, että ne tulee mua kattoa ja homma niin sanotusti hengittää kummemmin puristamatta, niin ainakin sen aikaa. Mä luulen, että genre rupeaa kypsyä, koska mietin nyt, maailman isoin genre on räppi faktuaalisesti tällä hetkellä. Ollut jo monta vuotta. Suomessakin se on ollut jo aika monta vuotta varmaan. Niin se, että tavallaan miksi ei jengi voisi kypsyä niin kuin yleisö ja artistit mukana. Musta niin on ollut, ja se on ollut ilahduttavaa nähdä, että näin oikeasti tapahtuu ja nice. oman fanikunnan muutosta ja se on ihan luontaista, että hyvin erilaiset tyypit kuuntelee mun musaa. Mitä ennen. Että ehkä senkin takia on junnujen kanssa tullut nokkapokkaa, koska musta niiden pitää tehdä, mitä junnut tekee. Ja genres kuin genressä, niin sanottu isänmurha tehdään aina. Ja niin kuin, että olisi tosi outoa sitten, että meidän pitäisi jotenkin vaikka Kledoksen kanssa olla napit vastakkain silleen, että hän tietää varmasti oman segmenttinsä, mitä se tekee. Ja silleen, että kyllä mä voin vetää sitten Suomi-räpin Juha Tapiona. Että just, että ne kotirouvat, jotka ei tykännyt siitä faijasta, niin ne sitten pitää mut leiväs muulla tapaa. Pitää itse kasvaa tyylikkäästi ja puhua siitä, mitä niin kuin itse on. Ja sitten kuitenkin se yleisö on tuolla, jota sitten just näin. Meidän setäosaston läpät puhuttelee. Ja ylipäätään. Siis. Niin, ja sitten, että kuka niinku, aikaisemminkin on maininnut, että missä vaiheessa jengistä mukaan lopettaisi räpin kuuntelu, jos sä oot kuunnellut sitä aina. Niin, kyllä. Että missä vaiheessa sä oot olihan siinä oli kyllä ravistettavaa siinä alkutaipaleella, sitten niinku lasten musamainetta piti ravistella tiukastikin silleen, mutta kyllä näköjään aika moni kasvo.
Ja niin kuin, nyt on sitten tietysti kaikki isojen formaattiohjelmien ja megamenestyksien myötä tullut, ettei sellaista perämetän mökkiä oikein enää ole, missä räppi olisi outoa. Ei siis jäbän kotipoikahan voi kiittää, että toki Juuri näin. sen, niin kuin, että hei, kaikki on hyvin. Että sitten totta kai se avasi sitä sektoria, mihin ampuu, niin aika paljon leveämmäksi, niin kyllä se venyttää myös meidän uria, totta kai. Ja formaattiohjelmista puheen ollen, niin nyt niin kun Idolisissa on se ollut se Leo, joka veti jäbän biisinkin siellä. Se oli hieno juttu huomata. Mä olin salilla, kun tämä tapahtuu, se veti Anna palaa ja mä katsoin sitten puhelinta, kun mä tulin reeniltä, olin valehtelematta 100 viestiä eri somesta ja WhatsAppissa ja joka paikassa. Sitten näit sä tämän Leon vedon ja Kimmo oli Ela sanonut mulle just, me oltiin studiossa, että muista illalla katsoa. No en muistanut, olin kymillä. Töissä. Sitten kun mä pääsin himaan, niin katoin takautuvasti sitten ja oli kyllä tosi iloinen yllätys ja mahtavaa, että oli valinnut tuollaisen biisin, mikä ei ollut niinku, että jos olisi vetänyt lämpöä, niin se olisi ollut obvious, mutta että se oli valkannut tollasen ja musta se oli ihan superhellyttävää, että se oli tehnyt niin hyvän oman sanotuksen ja just, että jos me dropattiin Nassit ja Wu-Tangit ja Snoopit ja muut, niin sitten, että sillä oli Ela ja Jare ja JVG ja Brady ja että siitä mulla tuli just nimenomaan hyvä mieli, että on mahtavaa, että hänellä voi olla kotimaiset idolit. Fuck yeah. Että se on suurimpia ylpeyden aiheita, ellei suurin, mitä tässä pitkästä matkasta jää taskuun. Että se voi pitää niin kuin omana perintönä, että jes, että kiva, että avattiin ovi. On ja nyt kun miettii, niin yleensä mulla on ollut tosi vahva fiilis ihan sama mistä tuommoisesta Idolisesta, X-Factorista, mistä se puhutaan. Että aina kun sinne tulee joku räppäri, niin ne on musta melkein poikkeuksetta ollut jotenkin tosi korneja. Semmosia niinku, että... Niin ja sitten on monesti niinku, mikä tää sana on, hieno sana, pastissi, että kopioidaan niin. vaan, että opiskelit ulkoa, että nyt mä kuulostan ihan tosi Elalta, kun eihän siitä ole kysymys kuitenkaan. Että se veti musta niinku nimiinsä sen biisin tosi hienosti ja propsitin kundia laitoin Fasessa ja Instagramissa haipit ja terveiset ja oli hyvin mielissään. Nuorukainen, kun sai postia niin sanotusti. Se on vaikea tietenkin, koska ne kuitenkin perustuu niin covereihin nuo jutut. Niin sitten, että miten sä tuot, koska mulle räppärinä, niin kun se, että sä fiilaat jotain räppäriä, niin se identiteetti on niin vahva. Jep. Ja se, että miten sä kirjoitat. Niin Mutta siis sen takia se veti nyt oman biisin 2 minsan pelkkä non-stop hullua sylkemistä. Oikeasti se jätkä oli vittu peto, 16-vuotias. Ja toi on muuten mindfuck-läppä, että se on adoptoitu Etelä-Afrikasta. Okei. Kasvanut jossain landella, en tiedä missä, vahva murre. Mutta sit se on sellainen, mä fiilaan räppiä, suomi-räppiä. Siis tää on tästä, mitä mindfuck-tilanne tää on, että tää Sälli tuli Afrikasta Suomeen, kasvoi täällä suomalaisena. Nyt se on sellainen, mä kuuntelen suomi-räppäreitä, mä fiilaan niitä, ja mä niin kuin esimerkiksi äijää vetää sun biisejä. Siis tiedätkö, tää on vitu hullu, miten tää sykli menee tänne edes taas. Niin kuin. Se on tosi hienoa. Ja että se on Idols siis, joka aika jännä. Mä en tiennyt tätä Etelä-Afrikka-hommaa. Mun rakkaalla ystävällä ihan justiinsa, niin ihan tuoreeltaan adoptiotytär Etelä-Afrikasta. Ja niin siinä on hyvä sitten mahdollisesti idoli hänelle, kun kasvaa tasolla. Never know. Mutta just se, että niinku, tähän me ollaan tultu, että Idolsissa vedetään jäbien cover-biisejä. Se on kyllä upea. Se on aika mindfuck-tilanne kanssa. Joo, ja myös niin kuin mikä on ollut hauska sitten, että bilebändit vetää, että niin kuin setissä on normaalia, että on olkoonkin sitten vaikka JVGtä ja Cheekkiä ja Elaa, mutta hääbändi painaa tuolta noin timantit on ikuisia, että se on ihan vakkari, että niin se vaan meni tonne. Ei, mutta siis... coverbändien vetolistoille ja karaokeihin ja idolseihin. Se mennään, että se on sementöity perinne. Niin, kyllä joo. Ei tätä varmaan ehkä enää meiltä oteta pois. Ei ollut passing fad. Niin just toi. Ohi menevä ilmiö. Kyllä. Niin. Toisin kuin Nas, josta mä haluan tietenkin puhua, koska... Mahtuu vielä Nas. Helposti. Pitäisi käsi alhaa ja koita nähdä niitä lappuja. Ei mitään lappuja. Kato mikä lappu se tulee. Mikä lappu on tulossa. Kääntäkää siihen lappuun. Oh shit. Lisätunti vai? Muuten natsais, mutta homman nimi on se, että me tullaan antaa vahvat propsit sille, että Nas, mun puolesta paras elävä räppäri, teki ihan vitu hullun levyn, Kanyen tuottaman 7 biisin levyn, mutta teki vielä videon, leffan, jossa on niin jokainen paitsi yksi biisi. Siellä on kerrottu niin elokuvamaisesti. Ja
Musta se on aika hyvä, kohta se on 45 yli. Lähemmäs 50 se alkaa olemaan. Onhan se jo. Onko se 46? Niin, ja se Sälli teki mun puolesta vuoden parhaimman biisi, joka soi alussa. Et hyvä esimerkki Suomeenkin. Fuck joo, ikä. kyllä. Täällä tehdään musaa, pojat. Joo, ei siihen kannata tosiaan tuijottaa. Ja se oli kyllä, en tiedä, että menikö jengiltä jotenkin ohi, että tarvi tehdä noin hieno lyhäri tuohon vielä muistuttamaan, että fuck, että tämähän oli kova levy. Eikö se ole hullu, että se teki tommosen lyhyt elokuvan? Mä just taisin itse jakaa sen just tuolla kulmalla, että jos meni ohi, niin kattokaa nyt tämän kautta. Niin. Että se on hieno. Ketä muita on tehnyt tolleen? Tuleeko mieleen? Kanye. Niin joo, silloin oli jotain lyhyt. Silloin kun siltä tuli toi My Beautiful Dark Twisted Fantasy. Se on hyvä levy. Se on tosi hyvä ja levy. oli hyvät visuaalit myös. Joo. Kyllä, siinä oli se siinä oli lyhyt. No mut yllättäen Kanye tosiaan tuotti koko levyn. Niin. Kyllä musta toi Nasin levyn ongelma oli se, että se tuli siinä Kanye-putkessa. Niin oliko siinä vähän liikaa kilpailua? No, siinä oli liikaa, kun viikon jälkeen tulee, niin sitten oli se Kanyen muusekoulu, että niinku henkilökohtaisesti. Oliko siitä jopa vähän jotain rutinaa? Että miksi joku heitti jonkun platan johonkin? Että miksi pilattiin jonkun hetki? Mua ainakin se on ainakin oliko se just Nas? No kun siis jos mä ajatellaan sitä, että eka tuli Pusha, sitten tulee... Joku tuli vähän niin kuin puskista, että ei ollut puhuttu, että tulee. Nas ja Jay-Z tuli saman päivän. Niin justiin. Niin Jay-Z ja Beyoncé, The Carters. Niin, kyllä. Onpa jännä, että tuli saman päivän. Se oli se niin kuin porukka jauho siitä, että nyt on Nassin hetki, niin pitikö Cartereitten laittaa sitten yllättäen. Mutta itse asiassa mä en ole kuunnellut Cartereitten levyä kertaa. Se on hyvä. Se on hyvä levy. Mulla oli se, että mä kuuntelin Nasin ja sitten mä tiedän, mulla jäi Carterit kuuntelematta. Mä kuuntelin Ape Shitia ja mä olin silleen, mutta mä en tiedä, mä en ole tykännyt nyky-Beyoncésta ihan kauheasti. Ei mua Beyoncé kiinnostaa vittukaan. Mua kiinnostaa Jay-Z sillä Siinä on muutama kappale, missä kuulee Jay-Zitä, joo totta. Niin, siis tiiäksä, en mä oo sen fani, ei millään hyvällä, mutta niinku, just jigga things over here. Se on hauska, itse asiassa Jonssalla on aika boss lady ote kyllä siinä, se puhuu vähän rumia jopa siinä. Ja niin sepä flow aika hullusti kyllä, yhdessä. Just näin. Joo. Siis mä oon miettinyt koko ajan, että mä otan sen haltuun, mutta kun nyt on vuosi 2018 viikon vanhat levyt on jo niinku auttamatta vanhoja. Ota haltuun. Ota. Mä otamme myös lopetuksen haltuun, koska vittu poikkilappu tuli X2. Eikö voi puhua 3 tuntia? Niin en mä tajua, siis jengi jotain vihaa, että vihaa. Mä alan täällä niinku, tiiätsä? Eikö se ole muuten äijän biisi? Tää on superkivaa. Se on Cheekin biisi. Et sä tulet mukaan Cheek ja Kinoksen biisi. Totta. Mm-hmm. What a pairing. Indeed. Kyllä. No mutta tämä oli Sonnin taakka. Kevyt oli taakka tänään. Jakso numero 9. Nähdään taas ensi viikolla samaan Sonni aikaan samalla Sonni-kanavalla. Wow. Hei. Kiitos arvon herrat, oli laatua. Thank you, sir. Oli varsin laatua. Thank you.